Normaalisti me puhuisin tätä englanniksi, koska miehän settää haluaa, että enemmän kuin 5 ihmistä katsoisi tätä videota, mutta olin pelaamassa yksiltä Trade Minecraft Realms-servussa ja siellä oli semmonen Matti-niminen kaveri. Matti on aika pitkään halunnut, että tekisin tällaisen suomenkielisen videon. Tietysti on harkinnut sen tekoa, mutta jälleen kerran olisi sama, jos enemmän kuin 2 ihmistä katsoisi, mutta hän teki erittäin hienon ehdotuksen. Minä höpötän menemään suomeksi ja hän kustataa mun seuraavan fumon, ja piru viekko kun minä niin tykkään näistä, joten hyväksyn hänen ehdotuksensa. Mutta tuli pieni pulma. Mistä minä puhuisin? Minä voisin periaatteessa tehdä erittäin lyhyen TF2-videoissa, minä vaan höpötän jostain, mutta se ei tunnu kovin reilulta. Ja mikä olisi tarpeeksi mielenkiintoinen aihe, josta voisi tehdä? Minä periaatteessa voisin höpöttää vaikka TF2 historiasta tai kuinka olen tuhannut paljon aikaa pelataseni insinöörihahmolla, mutta minä olen jonkin aikaa halunnut puhua jostain Two-Fort-kentistä, jotka ovat esitynyt aikaisemmin mun kanavalla uudestaan, kun ne ovat sen verran somia muunnelmia. Mutta ennen kuin menen puhumaan niistä kentistä, minä vähän oletan, että sattumoisin tietää mikä on tämä alkuperäinen Two-Fort ja miten ne muut versiot eroavat toisistaan, joten minäpä kävän sen nopeasti sen läpi. Two-Fort eli suomeksi 2 linnoitus on pelin Team Fortress 2 lipunryöstökartta. Se on yksi 6 kentistä, jotka tulivat pelin mukana alussa. Tämä taso on aika yksinkertainen. Siellä on 2 eri tukikohtaa, joiden välissä on veden täyttämä oja ja silta. Ja hauska fakta, tuo vesi on saastunut lyijystä. Molemmat tukikohtat ovat samanlaisia, paitsi tietysti miltä ne näyttävät, kun punainen puoli on enemmän puinen kuin sininen on kivestä tehty. Tukikohtiin on 3 sisäänkäyntiä, 2 ovat maan pinnalla, kun 3 on viemärin puolella. Tukikohtissa on 2 varustehuonetta, jossa voit syntyä takaisin kuoleman jälkeen ja aina yhdessä on 2 uloskäyntiä. Siellä on myös 3. varustehuone, mutta sinne ei voi syntyä. Molemmissa rakennuksissa on 3 kerrosta, maataso, parveke ja kellari, jossa tuo salkku, joka pitää viedä takaisin omaa tukikohtaan. Mutta nyt kun olen selittänyt tämän kentän, niin jospa aloitetaan ensimmäisestä mukautetusta tasosta. Snowfort tai suomeksi lumilinnake on luminen muunnos tästä klassisesta kentästä. Sen on luonut Goopal 60 ja julkaistiin Steamin Workshopiin 8.11.2018 ja tämä versio tuopii ihan oman kotimaan mieleen. Se ei hirveämmin eroa tuosta alkuperäisestä muuten kuin se, että eri resurssit ovat lahjojen näköisiä ja oja on jäässä, joten siellä on pieniä parantavia pakkauksia, jotka auttavat sammuttamaan sinut, jos vihollisilla on pyromaani. Valitsin tämän mun ekaksi kentäksi, koska tulee ihan Suomi mieleen ja koska se oli aika lyhyt selittää, kun siellä oli hirveämmin muutoksia tehty. Tämä seuraava taso on mun yksi suosikestani, joka on hieman hassua, kun me vihaan hiekkatasoja peleissä. Two-Fort Egypt tai suomeksi 2 linnoitus Egypti julkaistiin 9.11.2014 Game Bananalle, ja valitettavasti en ole täysin varma, että kuka on sen alun perin tehnyt. Tämä versio eroaa alkuperäisestä melko mukavasti. Esimerkiksi silta on muutettu, että pääset sinne tikkaista ja siellä on suojaa. Käytävät ovat isommat, tässä versiossa se ei kykene katolla kulkemaan ja jopa rakentamaan. Kellari-salkkuhuone on isompi ja siellä on uusi taso, johon voit vaikka pistää rakennuksesi. Yhdessä varustehuoneessa on hissi, joka johtaa kellariin, niin sitäkin voi hyödyntää, jos haluaa päästä maan alle. Alkuperäisessä versiossa ainoat sisäänkäynnit kellariin ovat tukikohtan sisällä, mutta tässä siellä voit päästä salkkuhuoneeseen viemäreiden kautta, joka on aika sama lisäys mun mielestä. Ehkä minä on hieman puolellinen, koska tämä on erittäin nostalginen kenttä mulle, mutta tykkään tosi paljon tästä versiosta, kun se on tilavampi, pystyt liikkumaan katoilla ja se näyttää hienolta, eli ehdottomasti mun numero 1 lempparimuunnos. Two-Fort eli 2 linnoitus julkaistiin 5.4.2017 ja sen tekijä on Humopal, joka myöskin tekee tämmöisiä tasovideoita. Tämä on tällainen meemikenttä, jonka idea on aika yksinkertainen. Tämän tason silta on erittäin pitkä, jonka takia siinä kestää ikuisuus päästä toiselle puolelle, varsinkin jos pelaat raskashahmolla, joka on tämän pelin hitain hahmo. Muita muutoksia kuuluu 2 ramppia tuossa sillan keskikohdalla ja molemmilla tiimeillä on nopeusalusta, joka laukaisee kättään kovalla vauhdilla eteenpäin. Haluan antaa yhden vinkin, jos aiot kokeilla tätä kenttää. Kun käytät tuota ramppia, paina kaksosveto pohjassa, niin säilytät sun vauhdin vedessä ja pääset pidemmälle sen avulla. Tämä on ihan hauska muunnelma. En ehkä pelaisi tällä normaalia peliä, mutta se on ihan sama taso, jos haluat perseellä hetken. No niin, se ei ole Roskapotti 2 Fort-videoissa, ei ole jotenkin semmoista kauhukenttää. Two-Fort 2012 eli linnoitus 2012, joka ei julkaistu samana vuonna, mutta 5.2.2010, jonka luoja on Lesbian Sequel, eli suomeksi Lesbolokki. Tämä on tällainen hylätty versio tästä tutusta kentästä ja tässä on myöskin semmonen ahdistava tunnelma, kun näet eri palkkasotureiden ruumita loimassa ympäri kenttää ja siellä on jopa kuolleita zombeja. Tai no, ne on enemmän kuolleita nytten.
Tukikohtien läpikulku on hieman vaivallista, kun ne ovat täynnä kivimurskaa ja romua, joihin voit jäädä kiinni. Tässä kentässä on tikkaita, joiden avulla voit kiivetä ylemmälle kerrokselle, mutta ne ovat hieman jäykkiä käyttää. Kellari on myöskin sortunut ja on veden vallassa, ja mieluummin kun nappasit salkun, siellä nyt on lippu, jossa on Robbie Walkerin ja John Cookingin naamat, ja hauska fakta, he loivat Team Fortress-sarjan. Vaikka tämä kenttä on hieman persestä, kun se jatkuvasti tahot jäädä jumin eri kohdissa, me tosiaankin tykkää siitä siinä mielessä, että se on erittäin tunnelmallinen. Yllätyt sijainnit ovat mun mielestä aina sama konsepti mediassa ja voi pistää sut miettimään, että mitä oikein tapahtuu, kun paikka hylättiin. Ja sen kanssa voi tehdä vaikka mitään mielenkiintoista, vaikka kärrysmoodissa, jos osaat tehdä kohtauksia tai animoida. Haluan lopettaa tämän videon tähän erittäin mukavan tuntoiseen kenttään. Two Fort Fall eli 2D-innoitus syksy on erittäin mielenpainuva muunnelma, joka julkaistiin 7.7.2023, jonka tekijänä on ollut Jakov ja Aar, joka on myöskin tubettaja, joka oli aika sama yllätys. Kuten varmaan nimestä arvasitte, tämä on syksyinen muunnelma alkuperäisestä tasosta ja tykkään tosi paljon tuosta ruskasta, se antaa tälle kentälle tosi saman tunnelman. Sen muihin muutoksiin sisältää portaat, jotka johtavat veteen, seinä tuossa vedessä, tukikohtien käytävät ovat isommat, siellä on uusi aukeama, joka johtaa tuohon toiselle pitkälle käytävälle ja varustehuoneessa on uusi uloskäynti. Siellä ei oikeastaan ole isompia muutoksia, mutta tykkään tosi paljon tästä versiosta, tuo ruska on erittäin kaunis ja ehdottomasti mun toinen suosikkini tuon Egyptin jälkeen. Ja tuossa sitten oli kaikki kentät, oli oikein sama puhua näistä muunnelmista, jotka ovat parhaimmiten itselle jäänyt mieleen näiden videoiden jälkeen. Ja oli yllättävän mukava vaihteeksi päästä puhumaan ihan omalla äidinkielellä, koska vaikka englanti mulla onnistuu, se on välillä aika haastava. Ja toivon, että te nautitte tästä videosta, varsinkin Matti, kun se on niin pitkään halunnut tätä. Jos tämä video tekee hyvin, saatan ihan hyvinkin tehdä toisenkin TF2-video, jossa selitän asiasta suomeksi, koska se on hieman helpompi pistää ylös ajatuksia omalla kielellä kuin englanniksi. Joten jättäkää tykkäys tälle videolle ja jos nautitte siitä, kommentoikaa alasta ja oma lempimuunnelma, jonka tänään näytin. Tilatkaa kanava, jos TF2 tai Source-pelit yleensä kiinnostaa ja toivotan teille kaikille oikein mukavaa päivää.